Я уже оплатил счет. Olen jo maksanut laskun. Olen jo maksanut laskun. Сюда можно отнести старые батарейки? Да. Voiko tänne viedä vanhat paristot? Voi. Voiko tänne viedä vanhat paristot? Voi. Следующей осенью она пробежит свой первый марафон. Hän juoksee ensimmäisen maratoninsa ensi syksynä. Hän juoksee ensimmäisen maratoninsa ensi syksynä. В этом доме недавно меняли правила. Tässä talossa muutettiin hiljattain sääntöjä. Tässä talossa muutettiin hiljattain sääntöjä. Во время разговора возникла хорошая идея. Keskustelun aikana heräsi hyvä ajatus. Keskustelun aikana heräsi hyvä ajatus. Во сколько прибывает поезд? В 6. Mihin aikaan juna tulee? 6. Mihin aikaan juna tulee? 6. Она надеялась получить место в группе. Hän toivoi saavansa paikan ryhmästä. Hän toivoi saavansa paikan ryhmästä. Малыш плачет в кровати. Vauva itkee sängyssä. Vauva itkee sängyssä. Ты разбудил бы меня, если поезд пришел бы раньше. Herättäisit minut, jos juna tulisi aikaisemmin. Herättäisit minut, jos juna tulisi aikaisemmin. Я хочу научиться готовить кофе получше. Haluan oppia tekemään parempaa kahvia. Haluan oppia tekemään parempaa kahvia. Она пришла на рынок продавать ягоды. Hän tuli torille myymään marjoja. Hän tuli torille myymään marjoja. Мы встречаемся вечером. Tapaamme illalla. Tapaamme illalla. Молоко уже выпито. Maito on jo juotu. Maito on jo juotu. Вы раньше не были в этой сауне. Ette ole olleet tässä saunassa aiemmin. Ette ole olleet tässä saunassa aiemmin. Отель стирает полотенца гостей каждый день. Hotelli pesee vieraiden pyyhkeet joka päivä. Hotelli pesee vieraiden pyyhkeet joka päivä. Она сидела во дворе, потому что внутри было жарко. Hän istui pihalla, koska sisällä oli kuuma. Hän istui pihalla, koska sisällä oli kuuma. Мы не смогли вовремя выехать. Emme päässeet lähtemään ajoissa. Emme päässeet lähtemään ajoissa. Книга, которую ты мне дал, оказалась очень полезной. Kirja, jonka annoit minulle, osoittautui erittäin hyödylliseksi. Kirja, jonka annoit minulle, osoittautui erittäin hyödylliseksi. Мы используем дома много многоразовых сумок. Käytämme kotona paljon kestokasseja. Käytämme kotona paljon kestokasseja. Пожилые люди часто хотят жить рядом с услугами. Ikääntyneet haluavat usein asua lähellä palveluja. Ikääntyneet haluavat usein asua lähellä palveluja. Помоги мне накрыть на стол. Auta minua kattamaan pöytä. Auta minua kattamaan pöytä. Дети тихо слушали сказку.
Lapset kuuntelivat satua hiljaa. Lapset kuuntelivat satua hiljaa. Они иногда не могут договориться о времени. He epäonnistuvat joskus ajan sopimisessa. He epäonnistuvat joskus ajan sopimisessa. Она хочет попробовать что-нибудь новое. Hän haluaa kokeilla jotain uutta. Hän haluaa kokeilla jotain uutta. Она нашла бы больше времени для себя, если бы она работала меньше. Hän löytäisi enemmän aikaa itselleen, jos tekisi vähemmän töitä. Hän löytäisi enemmän aikaa itselleen, jos tekisi vähemmän töitä. Он лежит дома больной. Hän makaa sairaana kotona. Hän makaa sairaana kotona. Новые стулья купят после ремонта. Uudet tuolit ostetaan remontin jälkeen. Uudet tuolit ostetaan remontin jälkeen. Мы проводим большую часть дня на улице, когда погода хорошая. Vietämme suurimman osan päivästä ulkona, kun sää on hyvä. Vietämme suurimman osan päivästä ulkona, kun sää on hyvä. Эта сумма показывает, сколько мы потратили. Tämä summa osoittaa, paljonko käytimme rahaa. Tämä summa osoittaa, paljonko käytimme rahaa. Улыбнись ребенку и скажи привет. Hymyile lapselle ja sano hei. Hymyile lapselle ja sano hei. Они продолжали играть, пока организатор не прекратил мероприятие. He jatkoivat pelaamista, kunnes järjestäjä lopetti tapahtuman. He jatkoivat pelaamista, kunnes järjestäjä lopetti tapahtuman. Врач разрешит физическую активность после осмотра. Lääkäri sallii liikunnan tarkastuksen jälkeen. Lääkäri sallii liikunnan tarkastuksen jälkeen. Кто знает правильный адрес? Анна знает. Kuka tietää oikean osoitteen? Anna tietää sen. Kuka tietää oikean osoitteen? Anna tietää sen. Вы уже ответили на анкету? Нет, мы ответим завтра. Oletteko jo vastanneet kyselyyn? Emme, vastaamme huomenna. Oletteko jo vastanneet kyselyyn? Emme, vastaamme huomenna. Ни одного места не осталось свободным. Yhtään paikkaa ei jäänyt vapaaksi. Yhtään paikkaa ei jäänyt vapaaksi. Когда мы выберем тему, мы начнем писать. Kun valitsemme aiheen, alamme kirjoittaa. Kun valitsemme aiheen, alamme kirjoittaa. Секретарь ведет учет решений, принятых на собрании. Sihteeri pitää kirjaa kokouksen päätöksistä. Sihteeri pitää kirjaa kokouksen päätöksistä. Они купили только то, что им действительно было нужно. He ostivat vain sen, mitä todella tarvitsivat. He ostivat vain sen, mitä todella tarvitsivat. Новое устройство ввели в эксплуатацию. Uusi laite on otettu käyttöön. Uusi laite on otettu käyttöön. Я описывал это чувство, но слов не хватало. Kuvasin sitä tunnetta, mutta sanat eivät riittäneet. Kuvasin sitä tunnetta, mutta sanat eivät riittäneet. Со мной однажды случилось то же самое. Minulle kävi kerran samoin.
Minulle kävi kerran samoin. Не изучайте одни только правила. Älkää opiskelko pelkkiä sääntöjä. Älkää opiskelko pelkkiä sääntöjä. Давайте минутку подумаем о практических вопросах. Ajatellaan hetki käytännön asioita. Ajatellaan hetki käytännön asioita. У Анны всегда найдется хороший совет. Annalta löytyy aina hyvä neuvo. Annalta löytyy aina hyvä neuvo. Мы едем на автобусе. Menemme bussilla. Menemme bussilla. Я не знаю, стоит ли мне смотреть этот сериал, если у него плохие отзывы. En tiedä, kannattaako minun katsoa tätä sarjaa, jos se on saanut huonoja arvosteluja. En tiedä, kannattaako minun katsoa tätä sarjaa, jos se on saanut huonoja arvosteluja. Прибудь к главному входу. Saavu pääovelle. Saavu pääovelle. Я предложил бы другой вариант. Esittäisin toisen vaihtoehdon. Esittäisin toisen vaihtoehdon. Мы делаем все своими руками. Valmistamme kaiken omin käsin. Valmistamme kaiken omin käsin. Мы, наконец, сумели договориться о времени. Olemme vihdoin onnistuneet sopimaan ajasta. Olemme vihdoin onnistuneet sopimaan ajasta. Она любит в нем честность. Hän rakastaa hänessä rehellisyyttä. Hän rakastaa hänessä rehellisyyttä. Приложение уже показывало такое уведомление раньше. Sovellus on näyttänyt tällaisen ilmoituksen jo aiemmin. Sovellus on näyttänyt tällaisen ilmoituksen jo aiemmin. Вы предлагаете нам еду. Tarjoatte meille ruokaa. Tarjoatte meille ruokaa. Летом она собирается пройти часть маршрута по Лапландии. Hän aikoo kävellä kesällä osan Lapin vaellusreitistä. Hän aikoo kävellä kesällä osan Lapin vaellusreitistä. Вчера я ждал тебя полчаса. Eilen odotin sinua puoli tuntia. Eilen odotin sinua puoli tuntia. Тебе нельзя сегодня пользоваться машиной. Et saa käyttää autoa tänään. Et saa käyttää autoa tänään. Многие боятся остаться одни. Monet pelkäävät jäävänsä yksin. Monet pelkäävät jäävänsä yksin. После отдыха работа будет казаться легче. Levon jälkeen työ vaikuttaa kevyemmältä. Levon jälkeen työ vaikuttaa kevyemmältä. Я пытаюсь сейчас позвонить тебе. Mä yritän soittaa sulle nyt. Mä yritän soittaa sulle nyt. Он пообещал вести машину всю дорогу, хотя он устал. Hän lupasi ajaa koko matkan, vaikka oli väsynyt. Hän lupasi ajaa koko matkan, vaikka oli väsynyt. Я всегда забываю, где мой кошелек. Unohdan aina, missä lompakkoni on. Unohdan aina, missä lompakkoni on. Мы вчера слышали странный звук. Me kuultiin eilen outo ääni. Me kuultiin eilen outo ääni. Мы скажем об этом на следующей встрече.
Sanomme siitä seuraavassa kokouksessa. Sanomme siitä seuraavassa kokouksessa. Не говори об этом детям. Älä puhu tästä lapsille. Älä puhu tästä lapsille. Ветер закрыл ворота. Tuuli sulki portin. Tuuli sulki portin. Ты вернулся бы на ту же работу без колебаний. Palaisit samaan työhön epäröimättä. Palaisit samaan työhön epäröimättä. Этот подарок приносит мне радость. Tämä lahja tuo minulle iloa. Tämä lahja tuo minulle iloa. Это вполне можно понять. Sen voi hyvin ymmärtää. Sen voi hyvin ymmärtää. Реши сам. Päätä itse. Päätä itse. Если вы уберете склад сегодня, завтра мы сможем начать работу. Jos siivoatte varaston tänään, voimme aloittaa työn huomenna. Jos siivoatte varaston tänään, voimme aloittaa työn huomenna. Они используют все свободное время. Ne käyttää kaiken vapaa-ajan hyväksi. Ne käyttää kaiken vapaa-ajan hyväksi. Мы могли бы сегодня поесть вне дома. Voisimme syödä tänään ulkona. Voisimme syödä tänään ulkona. Нам уже несколько лет нравится этот район. Olemme tykänneet tästä alueesta jo vuosia. Olemme tykänneet tästä alueesta jo vuosia. Постоишь здесь минутку? Конечно. Seisoisitko tässä hetken? Toki. Seisoisitko tässä hetken? Toki. Я так думаю. Luulen niin. Luulen niin. Здесь обедают в полдень. Täällä syödään lounasta keskipäivällä. Täällä syödään lounasta keskipäivällä. Учитель объясняет тему, которую мы обсуждали вчера. Opettaja selittää aihetta, josta puhuimme eilen. Opettaja selittää aihetta, josta puhuimme eilen. Они пытаются справиться с трудной ситуацией спокойно. He yrittävät selvitä vaikeasta tilanteesta rauhassa. He yrittävät selvitä vaikeasta tilanteesta rauhassa. Вы спрашивали, можно ли получить столик у окна? Да. Oletteko kysyneet, saako pöydän ikkunan vierestä? Kyllä. Oletteko kysyneet, saako pöydän ikkunan vierestä? Kyllä. Приятно снова тебя видеть. Tuntuu hyvältä nähdä sinut taas. Tuntuu hyvältä nähdä sinut taas. Председатель открывает заседание в 10. Puheenjohtaja avaa kokouksen 10. Puheenjohtaja avaa kokouksen 10. Я пойду спать. Mä meen nukkumaan. Mä meen nukkumaan. Я хочу увидеть результат своими глазами. Haluan nähdä tuloksen omin silmin. Haluan nähdä tuloksen omin silmin. Мы рекомендовали клиенту более дешевый вариант. Suosittelimme asiakkaalle edullisempaa vaihtoehtoa. Suosittelimme asiakkaalle edullisempaa vaihtoehtoa.
Вы уже приняли условия? Да. Oletteko jo hyväksyneet ehdot? Kyllä. Oletteko jo hyväksyneet ehdot? Kyllä. Я не могу оторваться от этой книги. En malta laskea tätä kirjaa käsistäni. En malta laskea tätä kirjaa käsistäni. Я еще не ухожу. En lähde vielä. En lähde vielä. Они еще не сообщили решение. He eivät ole vielä kertoneet päätöstä. He eivät ole vielä kertoneet päätöstä. Я поменяю куртку перед выходом. Mä vaihdan takin ennen lähtöä. Mä vaihdan takin ennen lähtöä. Этот вопрос мог бы снова возникнуть на встрече. Tämä kysymys voisi nousta taas esiin kokouksessa. Tämä kysymys voisi nousta taas esiin kokouksessa. Я участвую в игре. Osallistun peliin. Osallistun peliin. Вчера все смеялись над шуткой Анны. Eilen kaikki nauroivat Annan vitsille. Eilen kaikki nauroivat Annan vitsille. Я не буду делать это сегодня. En tee sitä tänään. En tee sitä tänään. Бюрократия вставила палки в колеса хорошему проекту. Byrokratia laittoi kapuloita hyvän hankkeen rattaisiin. Byrokratia laittoi kapuloita hyvän hankkeen rattaisiin. Такая ошибка могла бы означать потерю данных. Tällainen virhe voisi tarkoittaa tietojen katoamista. Tällainen virhe voisi tarkoittaa tietojen katoamista. Ты начинаешь слишком рано. Aloitat liian aikaisin. Aloitat liian aikaisin. Я вчера вспомнил про встречу. Muistin tapaamisen eilen. Muistin tapaamisen eilen. Я собираюсь запретить детям экранное время перед сном. Aion kieltää lapsilta ruutuajan ennen nukkumaan menoa. Aion kieltää lapsilta ruutuajan ennen nukkumaan menoa.